vihdoin löydettiin parkkipaikka ja lähdetään Triglavin kansallispuistoon vaeltaa 3 päivän reissu. Vatsa on pönkeä ja olo vähän hutera, mutta eiköhän tää tästä. Ensimmäinen 100 metriä noustu. Puoli tuntia matkaa mennyt ja syke on aika lailla tasaisesti 160. Ihan hitoon raskasta. Vai mitä? No, jonkin verran. Mitkä fiilikset? No, hiki on kova ja lounastauon jälkeen alkaa olemaan nyt ihan ok olo. Sai vähän murkinaa rinnan alle. Et eiköhän tää tästä taitu. Ollaan päästy 1700 metriin kiipeämään, että vielä muutama 100 metriä olisi kiipeämistä jäljellä ja matkaakin vielä aika monta kilometriä. Tuosta tuon vuoren oikealle puolelle lähdetään kohta kiipeämään polkua ylös. Melkein 300 metriä nousu. Oho. Jaksaa, jaksaa! Ei jaksa! Näköinen puustuttaa täällä ja tuo yksi menee tuolla jo ylhäällä. Vilkuta! Siellä se on. Täällä on Harjanteen huippu. Siellä näkyy myös majapaikka vastapuolella laaksoa. Nyt aletaan olla laakson pohjalla ja siellä se majapaikka näkyy vuoren rinteellä. Kohta ollaan perillä. Nyt mennään katsastamaan meidän huone. Noniin. Mä voisin otetaanko tästä ihan tästä oven vierestä, niin voi rampata vessassa koko yö. No vaikka sitten. Nyt tuli ruuat. Jotain lihamuhennosta. Miltä se maistuu? Ihan ok. Onko epämääräistä? Kyllä tällaisen päivän jälkeen uppo. Hyvä.
Oli vähän hikinen yö, ei tullut montaa tuntia nukuttua, mutta eiköhän se tästä. Päivä 2 starttaa juuri. Katsotaan mitä tapahtuu. Nöppylän taakse meidän pitäisi seuraavaksi päästä. Se pitäisi olla 2 tunnin matka, mutta veikkaan, että meillä menee 3. Sairaan nättiä tää kuitenkin on. Kohteliaita lehmiä antaa tilaa, vai antaako? Potkaisee sua vielä. Lounaspaikka lähestyy. Saavuimme taukopaikkaan 3 tunnin patikoinnin jälkeen. Olo on hyvin väsynyt, mutta onneksi meillä on tällaista slovenialaista jonkunnäköistä lihapiirakkaa, joka on ässehtinyt tuolla repussa eilisestä asti. Haluatko sä kertoa, että miltä se maistuu? On se aika lihapiirakkainen. Tässä on meidän maisema. Nyt on tauot pidetty ja seuraavaksi me kivutaan jonnekin tonne 200 metriä. Tuosta kiivetään polkua Solan yli. Kerropa väliaikakuulumisia. Mä luulen, että mä kuolen. Mä enää ikinä tuu tänne. Tässä oli vähän kuumottava lumikohdan ylitys, jossa oli vähän jyrkkä alamäki. Se ei olisi ollut kiva luiskahtaa polulta. Täällä on ihan tämmönen kuumaisema. Tuonne jatkuu matka alas Laaksoon. Täällä sitä talsitaan seuraavaan majapaikkaan ja 3 kilometriä pitäisi vielä olla matkaa jäljellä, mutta onneksi se on tasaista ja alamäkeä. Enää 15 minuuttia Möksälle. Kyllä höllii. Sieltä löytyy viimeinen yöpaikka tällä retkellä. Aikamoinen soija, ei suihkua. Siellä Petri uittaa jalkoja ja joku tuhmeliini
Ui järvessä, jossa kiellettiin uimasta. Paras osuus nyt eessä, eli siis syöminen. Saatiin papumuhennokset eteen. Onks hyvä? On se hyvä. Viimeinen aamu täällä vaelluksella ja olo on aika tahmainen, koska ei ole edes suihkua, mutta vatsa on täynnä aamupalaa ja jonkunlaiset unetkin taustalla, niin lähdetään vielä muutamaksi tunniksi tarpomaan kohti autoa. Onko rankkaa? Ei niin rankkaa kuin edellispäivänä. Vähän on kivikkoista maastoa. Täällä on vähän liukasta alamäessä, niin Petrillä on tommonen omintakeinen tyyli. Loppumetrit hämöttää. No niin, perillä autolla. Kaikki on hengissä vielä. Rankka reissu. No joo, jos olisi tiennyt, että kuinka rankka etukäteen, niin olisi voinut olla, että ei olisi jaksanut lähteä. Oli sen verran rankkaa kantaa tuollaista 3,5 kuukautista sikiöä eli Raimoa vatsassa, koska se vei mut kaikki energiat ja hapet ja kaikki. Mut ei kuoltu. Ja maisemat oli kivoja. Suihku olisi nyt aika jees.